quilômetros de distância do Brasil. Estou na Finlândia, na cidade de Kari, que tem 9.000 habitantes. No total da Finlândia são 5.700.000 habitantes. Eu estou tendo a oportunidade de fazer uma entrevista com o diretor Timo Osanen, que ele é o reitor da escola de ensino fundamental da cidade. A escola é escola mista, escola Kari e tem Koulu. O que torna a educação na Finlândia e que difere dos outros países? Lyhyesti tervetuloa kouluun, tervetuloa Suomeen. On mukavaa, että olet meillä täällä vieraana. Tervetuloa. Okay. Kiitos. Suomessa on käyty paljon tutustumassa Suomen kouluun ja on ollut ilo kertoa, että suomalainen koulu pärjää hyvin. Sinun kysymys, mikä tekee koulutuksesta Suomessa poikkeavan verrattuna muihin maihin, niin tämän suomalaisen koulun menestyksen taustalla niin on tasa-arvo, koulutuksellisen tasa-arvon edistäminen. Ja itse näkisin näin, että Suomessa hyvien, parhaiden koulujen ja heikompien koulujen ero on pieni. Et meidän heikot koulut tai heikot tulokset, ne ovat kuitenkin, jos ajatellaan, että kaikki tulokset on näin, niin Suomessa niin ne ovat täällä aika hyvin, myös heikot ovat aika hyvässä asemassa. O que são as bases para os projetos educacionais e o que faz essa motivação ter diferença? Mielestäni ja näin yleisesti on suomalaiset opettajat koulutetaan yliopistossa, ylempi korkeakoulututkinto ja meillä opetussuunnitelma on valtakunnallinen, eli joka puolella Suomea niin on sama standardi, saat samanlaista opetusta riippumatta siitä, missä päin Suomea koulu on, missä päin asut. Ja yleensä kannustamisen on yhteiskunnallisesti, niin opettajan ammatti on Suomessa arvostettu edelleen. Sillä on pitkä historia, se on ollut arvostettu kauan, se on edelleen myös sitä, ja siinä suomalaisen opettajan koulutus on ylempi korkeakoulututkinto, niin kuin sanoin, niin se on myös eräänlainen kannustin. Qual que é o desempenho da família na escola? No, voin puhua oikeastaan vain meidän koulusta ja meidän koulusta katsottuna tätä asiaa, niin yleisesti perheiden asenne kouluun ja koulun tekemään työhön on myönteinen ja koetaan tärkeänä lapsen ja nuoren kasvussa tärkeänä kumppanina. Ja koulun toiminta perustuu lapsen, kodin ja koulun yhteistyöhön. Qual é o percentual da educação? Valtio tukee, Suomessa koulut ovat kunnan kouluja, joitakin yksityiskouluja on, mutta pääosin on kunta on opetuksen järjestäjä ja Suomessa valtaosa on kunnallisia kouluja, yleisiä kouluja. Ja valtio tukee koulutusta tai tukee koulujen toimintaa omassa budjetissaan tämmöisen valtion osuusjärjestelmän kautta. Eli siihen vaikuttaa sen kunnan ominaisuudet ja valtio tukee siis niin kuin kuntia muutenkin. Ja sitten valtio on ollut tekemässä opetussuunnitelman perusteet, jotka jokaisessa kunnassa tehdään sitten omat, mutta tämän kaiken perustan
perustan on laadittu laissa ja asetuksissa. Na Finlândia existe a repetição? Ensinnäkin nyt voimassa oleva kolmeportainen tuki. Puhutaan yleinen tuki, tehostettu tuki, erityinen tuki. Ja jos oppilas ei menesty opinnoissaan, niin opettajan kanssa ja kodin kanssa yhdessä katsotaan, että mikä tähän mahtaisi olla syynä, ja katsotaan tukiopetusta tai erilaisia menetelmiä, että opetus ja oppiminen voidaan järjestää. Ja jos tarvitaan jotain erityistä, niin sitten tehdään henkilökohtaisia suunnitelmia ja tällä lailla tuetaan koulunkäyntiä. Ja on mahdollisuus, lukuvuosi on mahdollisuus uusia. Anteeksi, mutta niistä. Lukuvuosi on mahdollisuus uusia, eli uudestaan. Meidän koulussa tämä on 3 vuotta ja yritämme oppilasta tukea lukuvuoden aikana, että hän siirtyvänä seuraavalle vuodelle ja sitten saa päättötodistuksen, jonka jälkeen on jatko-opinnot. Qual que as suas atitudes, o que são as suas obrigações dos professores e as dos pais? No, yksinkertaisesti koulujohtaja vastaa kaikesta. Hän vastaa lapsista, oppilaista ja oppilaiden ja henkilökunnan hyvinvoinnista. Ja koulujohtaja vastaa siitä, että opetussuunnitelmat toteutetaan, ja hän vastaa taloudesta, eli hän vastaa kaikesta. Opettajan tehtävänä on toteuttaa opetusta ja seurata oppilaan edistymistä. Ja meillä on myös näin, että opettaja voi sen lisäksi, että opettaa opetettavaa ainetta, esimerkiksi vaikka äidinkieltä tai matematiikkaa, hän on myös luokanvalvoja, jolloin hänen roolinsa on se, että hän seuraa oman valvottavan luokan oppilaiden poissaoloja ja koulumenestymistä ja on yhteydessä koteihin. Ja vanhemmilla on tietenkin se, että he tukevat oppilasta. Huoltajien, vanhempien vastuulla on oppivelvollisuuden suorittaminen. Huoltajien vastuulla on, että oppilas käy koulua, vaikka oppilas sitä itse käy, mutta koti vastaa siitä. Eli jos oppilas on pois, koulu tiedottaa kotiin, että se on meidän velvollisuus, ja koti vastaa siitä, että oppilas suorittaa oppivelvollisuuden. Suomessa on oppivelvollisuus, mutta ei koulupakkoa, mutta käytännössä lähes kaikki suorittaa oppivelvollisuuden koulussa. E os direitos dos alunos, dos estudantes? Oikeastaan vain 3. Oppilaan tulee osallistua opetukseen. Oppilaan on suoritettava tehtävät tunnollisesti ja on käyttäydyttävä asiallisesti. Quando aluno é rebelde, qual é a atitude da escola? Jos oppilas käytös on huono koulussa, niin järjestys meillä on näin meidän koulussa esimerkiksi, ja tämä on yleinenkin, mutta käytämme samaa. Eli ensin on keskustelu opettajan kanssa, sitten voi olla, että on luokasta poistaminen, oppilas on pois tunnilta. Jossain tapauksissa oppilas voidaan lähettää lopuksi päiväksi kotiin. Ja sitten jos on rangaistuksesta kyse, niin voi saada kirjallisen varoituksen. Ja jos on joku raskas rike, niin määräaikainen erottaminen opetuksesta. E quando os pais são imprudentes e negligentes com a criança, qual que é a atitude da escola? Ensisijainen vaihtoehto on aina vuorovaikutus kotien ja koulun välillä.
ja se perustuu riittävään yhteydenpitoon. Eli opetussuunnitelma laaditaan jo osin yhteistyössä. Siinä otetaan huomioon kaikissa toimenpiteissä oppilaista, kun tuetaan opiskelussa, niin kotiväen huoltajan tulee olla tietoinen näistä tekemisistä. Mutta vuorovaikutus kodin ja koulun välillä. Ja siinä vähän kuten tuossa aikaisemmin, että siitä aloitetaan, kun huoli nousee, niin soitetaan kotiin ja siitä se alkaa. Soitetaan lapsen kotiin. Ja sitten meillä on Suomessa oppilashuolto, joka tarkoittaa, että meillä on psykologi, terveydenhoito, koulukuraattoripalvelut ja erityisopetusta ja opinto-ohjausta samassa, niin jokaisen oppilaan kanssa henkilökohtainen suunnitelma tarvittaessa tehdään. Uma dica para a escola pública de São Paulo, do Brasil, ter uma melhoria na qualidade de ensino. Niin, tämä on vaikea antaa, mikä onnistuu Suomessa, niin ei välttämättä onnistu Brasiliassa, että meidän kulttuuriolosuhteet on erilaiset, omat erityispiirteet ja vahvuudet, ja malli Suomessa ei välttämättä toteudu sellaisenaan teillä ja teillä on monia asioita, mitä esimerkiksi Suomessa olisi hyvä joskus nauttia: jalkapallo, football ja samba, ja juuri että yhteistyö, tällainen vuorovaikutus, niin tätä kautta tämmöistä suoraa ratkaisua valitettavasti ei pysty antamaan, mutta lisäämällä vuorovaikutusta ja ehkä tämmöisen tieto- ja viestintätekniikan kautta voitaisiin pitää joskus yhteyttä, oppilaat voisi pitää yhteisen tunnin, mitä esimerkiksi Etelä-Afrikkaan meillä on tässä suunnitteilla. Então eu agradeço a colaboração do senhor para que isso possa ajudar de alguma forma a nossa educação com as suas dicas e com a sua entrevista, de conhecer essa escola aqui de primeiro mundo, né? Primeira colocada no mundo inteiro, e eu fico orgulhosa de estar aqui. Eu agradeço a sua atenção. Muito obrigada. Kiitos. Kiitos. Obrigado.